Siellä Mirtsa on mennyt letkuun. Mirtsan letku. Joo, normaalisti me nähdään Sylaksella toi Protobertti. Että pysytään pikuissakin. Totta! Snurmi tässä kohtaa vaan dunkkaa sen pallon sinne koriin ja nappaa Baskilin edestä tuo kolmannen rakon, joka piti olla heidän kolmas, mut ei ole. Se on nimittäin kovan ensimmäinen. Toi oli niin iso asia. Ja nyt nimittäin otan mennä päin. Oi, ja tästä jatkuu vielä. Nimittäin Tiara sekä Snurmi tässä kohtaa jatkaa vielä. Ensin viedään Drakoni ja sitten viedään Liukkis. Mennäänkö vielä Tornikin, joskus kolmeen kovan tarjolla paikka? Ei nyt sentään. Kova osti just itselleen 5 minuuttia lisää tähän peliin periaatteessa. Hetkinen nyt. Mitä täällä tapahtuu? Oi. Se on muu tiupissa lagia. Okay. Logia on taas kerran jäänyt väkiin. Ja tulee vielä ulti päälle. Meikin heikompaa paikkaa. No kun Mikko on vastaan kolmonen midissä. Arnomi menee ohi. Oi ja menee kyllä, mutta Euna haluaa mennä haastaa. Tässä ei nyt mitään jiitä, mutta Nurmi ottaa välistä lakiahi. Ja Euna pysyy pystyssä. Sama myöskin näkää, Tatu tulee selkää. Ja tekee vaiko! Herra jestas! Mikä kuuntelee sitä turvata kiinni? Surmitta tässä kohtaa vaan veks! Kun nimittäin siellä sekä Proto että Liukkis. Miettäänkö Liukkiset lähtee 2/3 HP:sta pois, kun Nurmi vaan hyppää viereen. Heittää kovalle. 2 killia. No. Euna haluaa tässä kohtaa puhdistaa varri, mutta siellä on kumminkin Proto sekä Lakia holilla. Ei oo oikee koonne, Lakia lyö väärää targettia. Voi. Siellä tulee tässä kohtaa nyt tämän Tatuksen niskan päälle. Proto, nyt näyttää jonkin verran kättä, nimittäin nyt ilmeisesti vielä itselleen aikaa, kun pääsee just vielä flässäämään. Sen tämä menee kello. Hero! Hyppää sisään, mutta siellä kumminkin arvostaa aikaa, että Nurmi tappaa pois. Kentämä Hero, lisää myöskin menee vielä. Proto heikkona, Pepi myöskin. Tulee lisää pikkiä, Euna alla hunta, flässää päälle. Proto, nimittäin tässä kohtaa pelkättäkin välillä tapettu samalla. Vielä kun Liukki menee henkensä ja kova! Nappaa 3K! Vieden myöskin vielä tästä toisen dragonin. Ja siellä tässä kohtaa yksin painelee kohti auringonlaskua Pepi. Ja tää ei ole mikään onnen tarina. Ei tule kyllä minkäänlaista vahinkoa sinne suuntaan. Minä luulen sitten tilanne vähän rauhoittuu. Lakia yrittää päästä Ui! Ei ja kova, jälleenkö rankaisee? Jos Baskili vaan nyt pitää napata itteen niskasta kiinni, että hei, me ollaan nyt trollattu muutama teamfight aika kova. Nyt vaan pelataan solidisti. Nyt on muuten Tatu pahti syvällä, mutta riittääkö susten? Hypätään päälle, saadaan hilattua. Siellä tulee myöskin muita auttamaan. Siellä tulee nyt Tiero hyppää kiinni, mutta taas on junglessa. Tatu ottaa pikimminkin Liukkisesta 4/5, mutta Euna ottaa paljon aikaa ja nostelee porukkaa ilmaa. Lakia myöskin seuraa pois tieltä ja vielä myöskin Bruto 2/5, joka muuttuu siihen, että Kenmehero jää yksin taistelemaan. Ei jää hänkä, mihin menee henki ja se on Eissi. Kova kaataa koko Baskilin jengi, he omassa junglessa pitää kaikki pelaajat pystyssä.